Hei kaikille täältä Kauneudenhoitola Desireestä. Kun iho kuumottaa, kutittaa, punoittaa, ylireagoi, se ei ole mukava kaveri ja siihen joskus tuntuu olevan vähän vaikea löytää sitä kunnollista hoitotuotetta. Kuivan ihon tuote tai herkän ihon tuote ei välttämättä toimi tällaisella iholla. Ja me tarvitsemme hiukan erilaisen hoitotuotteen tukemaan sitä ihoa. Eli ihoa aletaan vahvistamaan ja sitä ihon omaa immuunipuolustusjärjestelmää tuetaan siellä ja vahvistetaan. Meillä Elvosella on olemassa linja, jonka nimi on Sensibotics. Ja se on tarkoitettu juuri tällaiselle ylireagoivalle iholle. Ja jo yhdellä hoitokerralla pystytään saamaan se ihon punoitus, kuumotus, kutina lakkaamaan ja ihosta saadaan tämmöinen vaaleampi ja tosiaan tämä ylireagointi loppuu. Tähän on olemassa hoitotuotteet sinne kotiin, mitkä sitten tukevat sitä sinun hoitoasi, joten toivotan sinut tervetulleeksi hoitoon. Se myös tasapainottaa näin syksyllä ihon toimintoja. Kun haluat varata ajan, voit soittaa, laittaa viestiä tai lähettää sähköpostia ja katsotaan sinulle juuri sopiva hoito. Tervetuloa meille tänne Tampereen keskustaan Kauneudenhoitola Desire.